Tänään käymme läpi lumoukset, jotka tekevät sinusta lähes voittamattoman Minecraftissa. Kerron, miten Armor-lumoukset auttavat sinua selviämään eri tilanteista vahingoittumattomana. Näin teet voittamattomat armorit. Suojaus suojaa kaikelta vahingolta, mitä pelissä voit kokea. Se suojaa nuolilta, tulelta, miekaniskuilta, räjähdyksiltä ja putoamiselta. Räjähdyssuojaus suojaa muun muassa TNT:ltä, creepereiltä sekä sänkyjen räjähdyksiltä. Tulisuojaus auttaa tulen ja laavan aiheuttamaa vahinkoa vastaan. Ammussuojaus suojaa nuolilta ja muilta ammuksilta, kuten atraimilta tai roihujen tulipalloilta. Höyhenenkevyt lumouksen avulla selviät isommastakin pudotuksesta. Piikikäs siirtää osan vahingosta takaisin hyökkääjään. Hajoamaton estää esineitä hajoamasta nopeasti ja paikkaus korjaa esineet expalla. Bedrockissa paikkaus on nimellä eheytys. Suojauslumouksia saat yhteen armorin osaan vain yhden. Laittamalla 4 armorin suojaus 4 suodattaa se 80% vahingosta. Voit myös sekoittaa eri suojauksia keskenään. Parhaimmilla armoreilla olet lähes kuolematon. Lumouksia voit ostaa kyläläisiltä. Kannattaa tehdä trading haul. Kyläläisiltä saat ostettua kaikki tarvittavat lumoukset. Tarvittavan expan saat XP-farmeista. Katso video, jossa rakennan suunnittelemani farmin. Säästät leveleitä, jos laitat lumoukset tässä järjestyksessä. Ensin rintapanssarin piikikäs. Sitten yhdistät hajoamattoman ja paikkauksen. Yhdistä seuraavaksi panssari hajoamattomaan ja paikkaukseen. Viimeiseksi suojaus. Armorisi on nyt valmis.